tervehdys. Tänään on sitten 200. Korkki TV:n lähetys, mutta ei tässä mitään erityistä aihetta juhlaan ole, vaikka onkin Viron itsenäisyyspäivä. Nimittäin tänään tunnetusti on myös Venäjän Ukrainaan kohdistaman hyökkäyksen 1-vuotispäivä ja sen aattona YK:n yleiskokous vaati äänin 141-7 Venäjää vetäytymään välittömästi Ukrainasta. Suomi on tässä isommassa porukassa ja siellä pienemmässä porukassa Venäjän kavereina häärivät muun muassa Valko-Venäjä, Pohjois-Korea, Eritrea, Mali, Nicaragua ja Syyria. Ja sitten katsomossa 30 maata, muun muassa Kiina ja Intia. No, Suomi nosti Leopardin pöydälle ja päätti ilmoittaa ihan julkisestikin, että lähetämme Ukrainaan 3 raivauspanssarivaunua. Eli puolet siitä, mitä Suomella näitä on, 3 jää itselle. Joku on vähän niin kuin kysellyt, että miksi Suomi ei lähetä niitä taisteluleopardeja sinne. Niin, tämän kysymyksen voi tietysti heittää jollekin muulle. Miksi esimerkiksi Hollanti ei halua lähettää taisteluleopardeja Ukrainaan? Nimittäin ei kai ole ihan todennäköistä, että Belgia huomenna hyökkäisi. Täällä kotimaassa eduskuntavaalien ehdokasasettelu päättyi ja viime hetkillä raskaan sarjan ehdokkaan rinnalle ilmaantui myös keskisarjan ehdokkaita. Olkiluoto 3:n viivästyminen käynnistettiin jälleen viikolla ja tässä tulee nyt kyllä jo väkisinkin kysyneeksi, että onko näistä ihan pakko joka viikko ilmoitella, että mitä jos teollisuuden voima vaikka joku päivä lähettäisi tiedotteen, jossa jossain sivulauseessa todettaisiin, että ai niin, onhan se tuo Olkiluoto 3:nkin tuossa jo muutaman päivän täysillä puhkunut, mutta ajateltiin, että ei nyt tehdä tästä mitään numeroa. AKT:n lakko sen kun vaan jatkuu ja vienti satamissa seisoo, mutta onneksi tämä ATK vielä pelittää. Sen olisi kamala paikka, jos ATK menisi lakkoon ja vienti Tinderissä pysähtyisi. Eikä pelkoa taida olla myöskään kerrostalokyttäjien vahtaajalakosta. Tampereen Tappara voitti Euroopan mestaruuden ja sen jälkeen on nähty, että Helsingin IFK sinnitteli ihan kunnialla Euroopan mestareita vastaan, mutta nyt tietysti Tapparan haasteet tämän jälkeen vain kovenevat, nimittäin seuraavaksi pitäisi valloittaa vielä Tampere, kiekkoherra.